Jens, dobrý den, skupina. Dobrý skupis, Minuutti jäljellä, jäljellä! Minuutti
pitää jalkoja kiinni koko ajan. Yritä jäädä oma jalko, saa oma jalko pois. Sä oot heitettyä sun jalan oikealle puolelle, sekin toimii. Sä oot oikealle, etkö oikealle puolelle. Nyt pitää pysyä sit päällä. Tasas duunia. Yritä painaa niitä jalkoja alas sitten. Vapauta sen polve. 30 sekkaa. 30 sekkaa! Painat sen jalkoja alas nytte. Nyt ei anna, et sä joutu alle. Nyt on ohitusyrityksiä vielä, kun mä tasan painoa. Hyvä Jesse! Hyvä Jesse! Hyvä Jesse! No niin, Harvola on suotettu. Yeah.